tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempää. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että ei jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistathan sinä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ja missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo,
täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muista. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ai missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyy tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Ja kuule kyseisempi, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ai missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ai missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ai missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman Selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ai missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on kevyempää. Muistan. Ja kysynpä Tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa. Enkä oikein kevyempää. Muistan. Ja kysynpä senkin vielä saman tien, että mitenköhän pitkä loma siinä työssä mahtaa olla? Ai missä työssä? No siinä, mihin mä oon menossa. En tiedä vielä, se selviää neuvottelussa. Päivä. Joo, täytyykin tässä sitten levätä tää pari viikkoa oikein kunnolla, että jaksaa paiskia töitä, vaikka kevyempääkin. Ja kuule kyseisempi tässä saman tien, että muistetaan sitä, että mulla on selkä niin huonossa kunnossa, että mä en oikein jaksa nostaa mitään raskaampaa.